Moikka moi, Pepovi tässä. Oletko pyörittänyt Teamsissa tai Zoomissa kokouksia, joihin tulee paljon ihmisiä, mutta sitten kun ihmiset liittyvätkin vähän etukäteen, heillä ei ole mitään mielenkiintoista seurattavaa kokouksessa? Tiedätkö, että voit erittäin helposti laittaa taustamusiikkia soimaan heille, jotta kun henkilö liittyy kokoukseen, hän näkee heti, että jotain on jo tapahtumassa. Tietysti voit laittaa myös ruudulle jotain mukavaa näkyville, esimerkiksi PowerPointia. Mutta haluan tänään näyttää, miten saat taustamusiikkia tekijänoikeus vapaasti laitettua PowerPointtiisi. Katsotaanpa. Aloitetaan tuomalla tänne hieman musiikkia. Mistä saan tekijänoikeus vapaata musiikkia, mitä voin soittaa ilman ongelmia kokouksessa? YouTubesta. Suuntaa seuraavaan osoitteeseen. studio.youtube.com. Tämä avaa sinulle YouTube Studion. Huomaa, että joudut kirjautumaan sinne vielä sisään omilla Google-tunnuksillasi. Kun tänne olet sitten päässyt, voit täältä sivusta etsiä kohdan audiokirjasto, ja tämä näyttää sinulle kokoelmallisen tekijänoikeusvapaata musiikkia. Täältä voit soittaa musiikkia ilman, että siitä on mitään tekijänoikeusongelmia. Varmista vielä se, että musiikki ei vaadi tuon lähetteen mainintaa, koska et todennäköisesti sitä kokoukseen voi tehdä. Napsauta tätä hakukenttää ja valitse ei-attribuutiovaatimuksia. Voit napsauttaa hakukenttää uudelleen rajoittaaksesi musiikkia entisestään. Esimerkiksi, jos haluaisin hakea tänne tietyn tyyppistä musiikkia, voisin valita joku genre tai tunnelma ja valikoida niistä sitten sopivan. Esimerkiksi tunnelmaksi voisin nyt valita vaikka reipas ja tyyni ja innostava ja komentaa sitten käytä. Tästä minulla on sitten sopiva kokoelma musiikkia ja voinkin laittaa ne soimaan painamalla play-nappia. Mutta nyt tämä musiikki tietysti ei vielä kuulu kokouksessani. Miten saan sen kuulumaan kokouksessani? Kokoukseen laitan jotakin jakoon. Valitsen täältä työpöydän jakamisen, esimerkiksi Teamsista. Ja ennen kuin jaan työpöydän, napsautan täältä Include Computer Sound, eli sisällytä tietokoneen ääni. Jaan sitten esimerkiksi työpöytäni. Työpöydälle tietysti kannattaa laittaa jakoon jotain mielekästä, vaikkapa PowerPoint-esitys tai jokin muu kuva odottamaan. Kun työpöytä on nyt jaettu ja laitamme musiikin soimaan, tämä musiikki lähtee kuulumaan myös niille, jotka liittyvät kokoukseen. Eli painamme täältä play-nappia soittaaksemme musiikkia. Kas näin. Tämän kummallisempi ei ole, miten saat tekijänoikeusvapaata musiikkia soimaan tuonne taustalle. Soitin toimii automaattisesti niin, että kun tämä kappale on soinut, se jatkaa seuraavaan ja saat pyöritettyä tällä tavalla musiikkia tuossa taustalla iloisesti. Mikäli kappale, mitä lähdet soittamaan, ei olekaan sopiva, voit napsauttaa play-nappia seuraavasta ja seuraavasta ja seuraavasta ja jatkaa siihen. Voit myös halutessasi kelata näitä kappaleita tai hienosäätää niissä käytettyä äänenvoimakkuutta, mikä voi olla tarpeen, jos haluat, että niiden äänenvoimakkuus on pienempi kuin millä ne pyörivät. Erityisesti kun omaan mikrofoniin verrataan, nämä kappaleet saattavat olla kovasti äänekkäämpiä. Kas näin. Laita musiikki soimaan ennen kokouksesi alkua. Se mahdollistaa sen, että kun henkilö liittyy kokoukseen, hän näkee välittömästi, toimivatko hänen äänensä, koska jotain tulee tuolta hänen kaiuttimistaan ulos. Älä laita mitään kovin ärsyttävää ja kannattaa pitää volyymi myös pikkusen hiljemmana, koska jos laitat jotain musiikkia soimaan, sen volyymi on sen verran kova, että se voi ylittää sen äänenvoimakkuuden, millä puhut. Ja sitten kun ihmiset säätävät äänenvoimakkuuden sopivaksi, tuo musiikin verran niin alat puhumaan, puheesi onkin hyvin heiveröistä. Tässä vinkki tähän päivään. Me voi kiittää ja kuittaa.